Heidenblüt, ein kleines Blümelein. Und das heißt Erika. Gerne hätt's nicht Soldat. Eins von hunderttausend kleinen Bienenlein wird umschwert Erika. Denn ihr Herz ist voller Süßigkeit. Zarter Duft entsprüht in Blütenbreit. Auf der Heiden blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Tervehdys, tervetuloa taas Virin vastaanotolle. Ja kaikille uusille seuraajille myös oikein paljon tervetuloa tänne, tälle upealle, mahtavalle kanavalle. Ja nyt sitten on niin uusille kuin vanhoillekin tiedoksi ja muistutukseksi. Eli kommentteja kannattaa laittaa ja tietenkin jos haluaa nähdä jotain oman favorite tankin koeajoa, niin laittakaa ihmeessä ehdotuksia. Kaikki laitan listalle ja yritän saada jonain päivänä kaikki toteutettua toiveet. Ne nyt vaan tulee tietyssä erilaisessa järjestyksessä. Nythän tilanne on se, että ruvetaan lähestyyn 100 subscribe-ajan määrää, niin myös haluaisin, jos jollain olisi ajatuksia siitä, että mikä voisi olla kenties semmoinen kiva ekstra juhlistava video tai olisiko jotain muita ajatuksia, kun päästään siihen 100. Mutta mennäänpä eteenpäin tämän päivän aiheeseen. Leopard A1A1. Eli mä nyt sitten sain sen vihdosta viimein grindattua. Se oli aika kiven takana. Onneksi mulla oli se L44, sillä pystyy pikkusen avittamaan sitä grindausta. Ja muutenhan tämä on vähän saman tyylinen kuin toi L44. Pyssy vaan on tietenkin pienempi, että tota 105 millinen kannoni. Ja armori nyt ei ole mitään kauheasti niin kuin hehkutettavaa. Ammonit on tuossa suoraan edessä, eli jos tuosta joku ampuu edestäpäin, niin 50 milliä homokeneusarmoria. Eli semmoinen 100 milliä pyöreästi, riippuu vähän kulmasta, niin vaatii läpäsyä, niin se kyllä räjähtää siihen aika hätäisesti. Eli tulee olemaan aikamoinen effortti saada tällä hommia toimiin, varsinkin kun nyt kun tää on mulla on justiinsa saatu, niin tätä ei ole grindattu kauheasti. Maxim speed 65 kilsaa tunnissa, mikä tuskin päästään vielä millään tavalla lähellekään sitä, koska modificationit mulla, niin kuin näette, niin mulla olisi vielä korjaussarjoja. Eli tää tulee olemaan aika, tai veikkaan, että tämä tulee aika olen aika hermoja raastavaa työtä. Mutta sen enempää esittelyä vaativa A1A1, niin laitetaan hänet töihin ja katsotaan, saadaanko me hänestä mitään aikaiseksi. Joten let's go! Keski-idässä, Middle East. Jaha. 9.0 on ainakin varmaan vähintään. 9.7kin voi olla. Yritetään keritä tonne. Ei me kyllä keritä millään täällä. Tää ei ihan paskapaikasta. No, mennään tuota kautta. Ei me sitten menty tonne sniperipaikalle. Täysin mahdottomuus päästä. Mennään sitten vaikka johonkin tälle alueelle. Mm.
Sissus saakeli, mä oon joutunut hengittää sisäänpäin. Yksi asisti, yksi tappo. Voi perhänä. Mukahan tässä nyt oikein käy. Tuo on oma. Mistä se ampui sen? Tuolta. Hemmetti viekö. T-55 taas. My Nemesis. Sillä oli kylki kipeä. Annettiin vähän puranaa. Ei tää mitään puranaa se. Ei ne kaikki syö puranaa. Mitähän se olisi? Se vähän voideltiin sen kylkeen, joo. Niinhän me tehtiin. Nyt ollaan tässä pelissä saatu jo kaksi vastustajaa tällä A1:llä. Jaha, sieltä tuli. Mistä se ampui? Varmaan ton kiven takana jossain. Pakko olla. Sieltä joku
vähän nokkiinsa. Eikä ihan vähää. Tuo, se on oma. Eikö tuolla P-llä enää ketään? Huonosti nousee kyllä tuota konekivääri. Eikö sen pitäisi niin kuin nousta ihan pystyyn tälläkin vehkeellä? Mun käsittääkseni pitäisi. Attention to the map. Pitäisikö meidän lähteä hakemaan toi A? Toi tapettiin tonne, mistähän se ampui. Tuolta jostain. Mitä se näytti tänne, että täällä olisi vihollinen ollut? En tiedä. Jaa, siellä tulee helikopterista. Takana. Oi. Kumpi kuoli? Kuoliko kummakin? Vai onko siinä vielä vihollinen jossain? Mä oon ihan yksin täällä. Siihen meni yksi vihollinen. Pitäisikö mun mennä sen perään? Jos mä menen sen perään, niin mua ammutaan takapäin. Tai sitten ei. Sitten ei ainakaan oleta, että sen omilla jäljillä tulisi joku. Taisi kuolla just ennen kuin mä siihen kerkisin vaikuttaa, mutta joku ampuu ohittu tuosta tuolla aika.
Vähän huonosti tää nyt liikkuu. Tuolta ampu joku. Se on tuolla jossain se vihollinen. Ja se kuoli. Paljon siellä on vielä vihollisia jäljellä? 3. Kauhean vähän. Kauhean jännittävää. Mehän voitetaan tää. Herran jesta sentä. Mahtavaa. Hienoa. 3 sain tapettua. Se on aika hyvin tällä vehkeellä. Joo, jonkun verran on saanut grindattua tuossa pelien aikana, joten mä sain siihen korjausosat ja sitten vaahtosammuttimet, mutta sen enempää, sanotaan toisinkaan mä pelaan noin 10 peliä, kunnes tuli kohtalainen peli osissa peleissä, niin tosiaan tuli yhtä tappoa siellä täällä, mutta missään ei aikaisemmin. Tämä oli ensimmäinen peli, missä oikeasti niin kuin tuli hyvää jälkeä, että 3 tappoa. Hyvä tankki, mutta sitä, se on vaan valitettava, että jokainen hyväkin tankki niin on huono alussa, koska sitä ei, se on kauhean vaikea pelata, kun sitä ei ole kraidakki. Niin pirun ihana lisä tuohon mun leopardiriviin. Tykkään pelata tällä. Onneksi tämäkin on laskettu tuonne 8.7 battle reittiin, että ei tarvi yseä vastaan taistella. Tai siis tarvitaan sitä yseä vastaan, jos taisi 9, niin muuta saa aina tuo 10 porukassa. Tekee ihan hyvää. Hei, kiitoksia kauheasti taas tämänpäiväisestä ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla tulee ja millaisia potilaita. Mutta siihen asti, se on moi!